Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos siitä, että me saadaan kokoontua yhteen. Kiitos siitä vapaudesta, mikä meillä täällä Suomen maassa vallitsee. Ei ole poliisit, no ei sen puoleen, ei se haittaisi, vaikka poliisit olisi kuuntelemassakin, kunhan ne ei ole vaan meitä kontrolloimassa ja tarkkailemassa ja epäilemässä ja vankilaan laittamassa. Mutta että tervetuloa vaan kaikki poliisit ja viranomaiset evankeliumin kuuloo. Halleluja. Omasta halusta etsiä Jumalaa ja niin edelleen. Halleluja. Eikö se ole hieno juttu? Mä voisin sanoa tuossa viikolla, sain joltakin linkin tällaiseen kuolleista heräämiseen oikein videoon. Se on vuonna jo 1989 tapahtunut. Eräs pastori oli tulossa jostakin heidän kirkkokuntansa kokouksesta, ja hän ajoi sitten sellaista tavallaan vähän kapeata siltaa, missä ei oikein varmasti, ei siinä nyt niin tarkkaan kerrottu mikä oli, mutta näytti aika kapealta sillalta, jossa ei oikein mahdu kahta autoa menemään vierekkäin, ja oli sitten kova auto vauhtia siihen täräyttänyt, ja sitten sieltä tuli sellainen iso rekka vastaan, ja käytännössä ajoi se hänen autonsa yli. Ja siellä oli sitten muutakin vähän kolaria, ja sieltä oli jo pari ambulanssia sitten lähetetty sairaalaan sitten, mutta ne oli sitten jo katsonut, että ei tästä miehestä enää mitään saada kursittua. Mä nyt vähän epäröin, että no sanotaanko nyt näin, että siinä oli käynyt kaikenlaista mahdollista, että sieltä oli jalkojen luut pilkkoutunut poikki ja lentänyt pala jotain reisiluuta tai mitä liian luuta kymmenien metrien päähän, kun siellä oli jäänyt jalat jumiin ja niin edelleen. Että se oli niin kuin aika järkyttävässä kunnossa, ja ne sitten totesi, että tosiaankin tämä mies on kuollut. No sitten tuli toinen kaveri, pastori sieltä samaisesta konferenssista, ja se näki, että on onnettomuus, ja se meni sitten poliisilta kysyä, että onko täällä ketään loukkaantunutta, jonka puolesta hän voisi rukoilla.
Ja poliisi vastasi rehellisesti, että ei ole, että ne on jo viety sairaalaan. Mutta sitten hänelle tuli sellainen ajatus mieleen siinä, että hän sai selville, että siellä on se yksi kaveri on siellä, joka on jo laitettu peitto päälle ja tavallaan todettu, että tämä mies on kuollut. Niin. Ja hän vaan sitten jälkeenpäin kertoo, että no hänelle tuli sellainen halu tai vähän tarve mennä rukoilemaan. Ja hän sitten rohkeasti rukoili, että Jumala lähetä takaisin tämä mies, tai että erätä tämä henkiin. Ja sitten se, sillä vaikaan se kaveri oli sitten taivaan porteista mennyt jo sisälle ja hän oli aivan, hän kuvaili kuinka valtavia tuntemuksia siellä oli ja se kirkkaus ja oliko siinäkin kultakadut muistaakseni, mitä hän sitten käveli. Ja sitten hänelle sanottiin, että kuule, sun pitää lähteä takaisin, että sieltä maan päältä rukoillaan, että anteeksi nyt vaan, että tätä, takaisinpäin vaan, ja ei hän olisi mitenkään halunnut sitten tulla takaisin, ja sitten kun hän tulee takaisin, niin sen mitä hän muistaa, niin valtavat kivut ja muita, ja no joka tapauksessa, niin sitten joku siellä sanoi, että hei, että nyt se kuollut laulaa siellä peiton alla, ja sitten ne totesivat, että kas kummaa, että täällä kaverilla, joka oli jo useampi henkilö todennut, että tämä on kuollut kuin kivi, niin, sitten tuli, mä en muista kuinka monta kymmentä leikkausta hänelle sitten tuli, mutta että ne sai lääkärit parsittua hänet kasaa sillä tavalla, että hän kykenee kävelemään ja vähän silleen liukasti, mutta kuitenkin, ja mun käsittääkseni on elossa edelleen ja tekee hengellistä työtä. Että kyllä, niin kuin, sit kun ex-ihminen jako sen linkin, niin toivottavasti kukaan ei siitä loukkaantunut, että sanoin, että olisi nyt se kaveri sitten, kun herätti henkiin, niin saman tien rukoillut luut paikalle ja kivut myöskin siihen sitten, että kivut pois ja luut paikalleen siis. Halleluja. Mutta se, miksi mä sen laitoin, niin on oikeastaan vähän sellainen, niin kuin, vähän vakavallakin mielellä, että mä uskon, että Jumala haluaisi, että niin kuin, se meidän tietoisuus siitä, mitä hän haluaa ja kykenee tekemään, hän haluaisi kasvattaa sitä. Et me helposti ajatellaan, että parannetaan nyt mun yskä tai nuha tai toi selkäkipu, ja että kyllä mä näiden muiden ongelmien kanssa tuun toimeen. Mutta mitä jos me otettaisiin sellainen asenne, että Herra, paranna kaikki, mä annan kaikki sairaudet ja kivut ja muut siinä. Halleluja. Sellainen alkutarina tähän näin.
Mötteille rauha toivomme. Mötteille rauha toivomme. Mötteille rauha toivomme. Mötteille rauha, rauha, rauha toivomme. Hyvä Jumala, me kiitämme ja ylistämme siitä, että sä olet Jeesuksessa, Kristuksessa, ottanut meidät omaksi kansaksesi, liittänyt meidät Israeliin, sun omaan kansaasi, sun silmäterääsi. Kiitos siitä, että me saamme siunata myös tätä fyysistä Israelia, niitä ihmisiä, kelle sä oot antanut sanas, kelle sä oot antanut profeetat, kelle sä oot antanut kirjoitukset, kelle sä lopulta annoit Jeesuksen Kristuksen. Kiitos siitä, että me saamme vaan siunata, puhua hyvää
Israelille, juutalaisille, sen takia, että he ovat sinun kansasi ja sinun rakkautesi kohteesi, niin kuin kaikki muutkin kansat. Mutta kiitos siitä, että me saamme nimenomaan siunata Israelia. Kiitos siitä, että sä olet myöskin luvannut siunata jokaista, joka siunaa Abrahamia, joka siunaa Israelia, joka siunaa sitä, mitä on Jumala on valinnut, mitä Jumala on kutsunut. Halleluja, halleluja. Nyt kun yksi Iranin kenraaleista uhoaa nyt just parhaillaan, että he 3 päivässä hävittää Israelin maan päältä. Vähän tämmöinen uhoava henki on sieltä noussut, mutta mulla on sellainen ymmärrys ja käsitys, että Israelin valtio ei siitä paljon hetkahda, koska he tietää sen tasapainon, mikä se on. Oikeastaan se on hyvä, että uhoaa tuolla puhuu edellä, mitä meinaavat tehdä. Se iranilainen kenraali sanoi, että amerikkalaiset ei ehdi 3 päivässä, kun he tuhoaa Israelin, ei kerkeä mukaan hätiin siihen. Mutta eihän se tietysti Irani ymmärrä, että Israelia varjelee hän. Koska Jumala on niin kuin valinnut Israelin kansa ja Israelin maan. Se on hänen valittusa maa ja hänen valittusa kansa, joka asuu Israelissa, ja sitten vielä ympäri maailman. Monesti kun me siunaamme Israelin, meidän pitää siunata kaikkia koko Israelin, mikä asuu kautta koko maailman. Eli jos kaikki juutalaiset muuttaisivat nyt Israeliin, niin kyllä sillä tungosta tulisi. Niin paljon on juutalaista kansaa ympäri maailman. Ja kyllä siellä tarvitaan lisää tilaa, ja mä uskon, että se tila on tulossa vielä sieltä, että rajoja viedään niihin Raamatun mukaisille paikoille, missä ne alun perinkin on ollut. Ja mikä meidän tehtävänä on, koska meidän sydämiin on laskettu Israel, meidän sydämiin on laskettu elävä Jumala, joka on, niin kuin Jaakobista hän sanoi, Jaakob on Israel, niin meidän sydämiin kaikki on painettu saa Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja Jumalan sana on tehnyt siinä oman tehtävänsä. Ja se on niin kuin se, että me ei ole itse valinnut sitä, vaan Jumala valitsi sen. Ja meidän tehtävänä on yhtyä tähän Jumalan mielen mukaiseen suunnitelmaan, eli miten hän Jumala vie ohjelman päätökseen Israelin kohdalla. Se on tarkkaan löydettävissä sanasta, kuinka Jumala vie Israelin loppuun asti. Sotia tulee olemaan, sen me tiedämme. Mutta paljon sitä ennen tapahtuu asioita, mitkä on rukousten kautta saadaan aikaiseksi. Eli Israelissa saadaan myös herätys aikaiseksi. Myös siellä pelastuu ihmisiä. Ja meidän tulee kantaa rukouksi. Meidän tulee täällä, missä me olemme, koska Jumalan näkökulmassa ei ole rajoja, ei ole kilometrejä. Eihän Jumalan näkökulmassa ole sillä lailla, kun rukoillaan niitä kilometrejä. Ei hänelle vaikuta, onko rukoillaanko idästä vai lännestä. Silloin kun Jumalan kansa rukoilee, kun Kristus rukoilee meissä, kun meissä on pyhä henki, Jumalan henki, eli Kristus on meissä. Nyt kun me rukoillaan täällä, niin Kristus meissä rukoilee oman kansansa puolesta. Eikö se mene näin? Ei liha rukoile. Ei liha ollenkaan ole välitä pätkän vertaa siitä, kuinka sille maalle käy, vaan Jumalan henki meissä välittää tosi paljon. Että siellä pärjätään hyvin, että se kansa menee eteenpäin ja saavuttaa sen, mikä sille kuuluu. Kiitos Jumalalle. Ja rauha Jerusalemille. Meidän tulee siunata Israel, kun Raamattu sanoi, että 1000 vuosia satke, joka siunaa Israel, sitä hän siunaa. Jos sä haluat siunauksen elämässä, niin siunatkaamme tätä kansaa. Ei vain pelkästänsä sanoin, vaan siunauksen laaja kirjo pitää ottaa myös huomioon. Siihen liittyy myös kaikenlainen avustaminen ja tuki. Ja se on meidän tehtävänä kautta koko maailman äärien, missä Jumalan kansa on herännyt. Halleluja. Jos sinä olet juutalaista sukujuurta, niin ok. Mutta jos sinä olet oksastettu tähän juutalaisuuteen, niin kuin Raamattu sanoo Jumala, Jeesuksen Kristuksen ja sydämen ympärileikkauksen kautta, niin kahta voimallisemmin sinä olet, koska sinä olet täydellisesti asetettu pyhän hengen kautta siihen.
Ja kiitos Jumalalle, nyt me noustaan ylös ja siunataan meidän rakasta Israelia ja siunataan pääministerit ja koko se hallitus ja valta, joka siellä päättää asioista. Halleluja, kiitos Jumalalle. Isä, me haluamme siunauksen tänään tähän tilaisuuteen. Sen tähden me siunaamme nyt maatamme Israelia, me siunaamme kansaa, joka siellä asuu, ja kautta koko maailman, jotka ovat sinun nimisi otetut. Halleluja. Isä taivaallinen, halleluja. Abraham ja Isakin, Jaakobin Jumala, jonka puoleen me nyt käännymme, jokainen tässä huoneessa, halleluja. Jokainen, joka tulee nyt mukaan tähän rukoukseen, on saava siunauksen. Tässä me ei käydä kauppaa, vaan Jumalan sana täyttyy. Jumalan lupaukset tulevat, halleluja. Jumalan lupaus on lähtenyt liikkeelle ja se saavuttaa sinun sydämesi, sinun kotisi, sinun elämäsi, sinun taloutesi, sinun terveytesi, sinun ystävyytesi, rakkauden vallankumouksesi. Siunaa rakasta maatamme, siunaa Israelia ja kansaa kautta koko maailman. Halleluja, Herra, me käännymme puoleesi nyt, halleluja. Me otamme vastaan taivaallisen voiman tähän, Herra. Pyydämme Pyhän Hengen johdatuksen tähän rukouksen, Herra, että Jumalan voima lähtee liikkeelle näiden rukousten kautta ja saavuttaa sen kansan siellä maassa ja saa sen koko alueen Jumalan voiman alle, halleluja. Että kaikki se kansa saa kokea, elävä Herra Jeesus on toimiva valta ja voima, kunnia ja kirkkaus, halleluja. Että syntyy uudesti syntyviä ihmisiä siellä maassa, halleluja. Että tapahtuu se, mitä siellä sanotaan, ellet synny uudesti, et voi nähdä Jumalan valtakunta. Herra, me julistamme tässä maassa, me julistamme, syntykö siellä paljon kansaa uudesti ylhäältä, halleluja. Sillä sen kautta vaan otetaan peitteet pois silmiltä, halleluja. Kiitos Jeesus, Herra. Siunaa rakasta Benjamin Netanjahua tällä hetkellä, Herra, kosketa häntä ja kaikkia hänen kumppaneita, jotka tekevät hänen rinnalla työtä, Herra, ja kantavat murhetta tästä maasta ja kansasta, suojelevat ja varjelevat omalla tavallaan sitä kansaa, Herra, Jumalan vaikutuksesta, Jeesuksen nimessä, Herra, varjele voimassa ja kirkkaudessa, Herra, suojele, Herra, kateellisilta, poliitikoilta ja vääriltä henkivalloilta häntä Jeesuksen nimessä, Herra. Kiitos, Herra, että siellä kansassa on silmät ja korvat nähdä ja kuulla, halleluja. Jos joku maa yrittää sinne tulla, niin Herra, kiitos siitä, että sinä, Herra, kuljet edellä ja Herra, puhut kansallesi, halleluja. Niin kuin olet tähänkin asti, Herra, siellä on monta yritystä olla tuhota se maa, mutta Herra ei ole onnistunut, halleluja. Kiitos Jumalalle, halleluja. Sillä Herra varjelee omaa kansansa, kiitos Jumalalle. Niin hän varjelee meitäkin täällä. Halleluja, kiitos Jeesus. Aamen, siunaa koko hallitusta ja valtaa ja voimaa siellä. Sitten rukoillaan siunausta sinne evankelistolle, että ne pärjäävät siellä. Herra, sinä näet jokaisen evankelistan, joka on uskossa lähtenyt Israeliin voittamaan sieluja sinne, Herra. Anna heille voitelua ja ihmeet ja tunnustajat ja voimallisia teot ja pidä heidän taloudesta huoli. Älkö heiltä puuttuko mitään. Kiitos Jeesus. Halleluja. Amen. Näitä me pyydämme, Herra. Ja anna syntyä tällaisia hengellisiä yhteisöjä kuin sieniä sateella, jotka rukoilevat ja palvovat Herraa siellä elävää Jumalaa, missä Herra vaan missä kulloinkin voi ilmestyä Jeesuksen nimessä ja veressä, Herra. Ilmesty kaduilla ja kujilla, Herra. Jokaisessa kokoonpanossa, Herra, sinä näet Jeesus, kallis vapahtaja, Herra. Halleluja, halleluja, halleluja. Aamen. Kiitos Herralle meidän rakkaasta Israelin maasta Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos ja kunnia Jumalalle, kiitos ja kunnia Jumalalle, sanotaan laulu. Kunnia ja kiitos Herralle, kunnia ja kiitos, aamen, kiitos Jeesus, halleluja. Tämä on nyt harjoitusta vaan. Sä saat nyt harjoitella ihan vapaasti, kato täällä meidän kanssa. Niin tuota. Anna olla se siinä päällä. Eikä haittaa vaikka jännittää, se ei haittaa yhtään mitään, koska se siitä lähtee pikkuhiljaa. Aa, se on se juttu. No niin, nyt anna mennä vaan, mä kuunneltan. Ekat sanat, siis siemenet, jotka putosi jonnekin, ne putosi tienoheen. Ja sitten
Joko paholainen tulee ottaa sen siemenen tai linnut tulee ja syö ne. Se olisi pahempi, jos siemenet putoisikin hyvää maahan. Jos siemenet putoo hyvää maahan, niin... Tuleeko sit linnut? Linnut ei tuu syömään. Eikö? Tuleeko paholainen ottaa se pois? Ei. Mitäs sit käy? Se kasvaa. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa vaan. Ja kun se... Sitä hedelmiä, niin mitä se hedelmä sun mielestä olikaan? Muistatko vielä mitä oivalsit? Se hedelmä on se siemeni ja se siemen on Jumalan sana. Jos siemen tippuu kalliolle, niin sitten se kasvaa vähän, mutta koska sillä ei ole juuria, niin se kuihtuu heti seuraavana päivänä. Saattaa lukea raamattua. Ja sitten oli, kun on ne orjantapurot ja ne, niin kun sinne putoo, niin sitten niin kun se siemen kasvaa, mutta sitten kun se on vähän kasvanut, niin sitten se ei enää pysty, koska siinä on muuta tiellä. Annu joutuu kohta työttömään. Rikkaruhot, oliko ne niitä huolia muistaakseni? Tämän maailman huolia. Mitä mä viimeiseksi sanoin, niin se tarkoittaa sitä, että ei välitä yhtään siitä Jumalan sanasta, vaan välittää paljon enemmän rikkauksista ja semmoisista. Niin joo. Kummasta sä välität? Jumalan sanasta vai rikkauksista? Jumalan sanasta. Enemmän. Paljon enemmän. Mulla on Efesolaiskirjeen 1 pyörii. Se palaa täällä. Se ei ole vielä saanut sinne reittiä kunnolla, mutta se palaa. Eli tästä isän lapsen identiteetistä, eli sinä, joka olet uudesti syntynyt rakkaussuhteeseen Jeesuksen kanssa, niin minä otan täältä ihan ne ytimet, mitkä mulla palaa. Minä en ota koko jaetta ees. Sinä olet Jeesuksen armon kirkkauden ylistys. Jeesuksen armon kirkkauden ylistys. Sinä olet Jumalan kirkkauden ylistys. Sinä olet hänen kirkkautensa ylistys. Ja vielä täällä sanotaan, että olet hänen perintönsä kirkkaus. Mä sanon kanssa muutaman asian tuosta samasta aiheesta, kun kerran Helena kerran aloitti ja mä tuossa itse selasin näitä mun muistiinpanoja ja mietin tuossa, että jos tulisi mahdollisuus, niin voisin jotakin niin kuin sanoa tästä, niin tämä oli nyt hyvä vahvistus Pyhältä Hengeltä, että tästä lyhyesti otan jotakin. Ylipäätään mehän ollaan Jumalan perhettä. Tämä ei ole vaan, että tämä on kirkko, okei, tämä on seurakunta, me tullaan yhteen, mutta mehän ollaan perhe. Me ollaan perhe ja mä haluan puhua myös tästä just, että me ollaan kaikki Jumalan lapsia. Ja mä otan sen saman Efesolaiskirjeen, mistä
Helenakin puhui Efesolais 2 ja 19. Niin että siis enää ole vieraita ettekä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia ja Jumalan perhettä. Me ollaan Jumalan perhettä ja Johanneksen evankeliumissa sanotaan vielä, että Johannes 1 ja 12. Mutta kaikille, Johannes 1 ja 12, tämä on tämä tuttu, kaikille, jotka ottivat hänet, eli Jeesuksen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Voiman, tai toinen käännös sanoo, että oikeuden, mikä taas on vähän niin kuin semmoinen laillinen lakitermi tai semmoinen, missä puhutaan nyt siitä meidän asemasta ja siitä, että nyt niillä, jotka on ottanut Jeesuksen vastaan, meillä kaikilla, jotka ollaan otettu Jeesus vastaan, ja jos joku kameran takana ei ole vielä ottanut Jeesusta vastaan, niin nyt sä voit sen tehdä. Heti kun sä otat Jeesuksen vastaan, niin sä saat laillisen oikeuden olla Jumalan lapsi. Sä pääset siihen Jumalan lapsen asemaan ja olemaan osa sitä taivaallista perheväkeä ja perhettä. Eli se on laillinen asema. Kukaan ei voi kiistää sitä sulta. Kun sä tulet uskoon, uskot Jeesukseen, niin sä tulet sen kautta osalliseksi. Totta kai saatana valehtelee, se on valehtelija, sanoo Raamattu. Ja ihmiset puhuu myös, mitä puhuu. Mutta se, että nyt meillä on silloin laillinen asema, eikä sitä voi kiistää. Se on ja se pysyy. Ja sitten mä otan vielä ensimmäisestä Pietarin kirjeestä 2 ja 9. Mutta te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa. No niin, nyt sitten kun me ollaan osa sitä Jumalan perhettä ja perheväkeä, niin me ei olla enää ketä tahansa ja mitä tahansa porukkaa. Niin, eli me ollaan Jumalan valittua sukua. Me ollaan tultu nyt osalliseksi siitä taivaallisesta suvusta. Kun me ollaan synnytty uudesti ylhäältä, pyhästä hengestä, nyt me ollaan, Jeesus on meidän veli, sanoo Raamattu. Ja meillä on isä taivaassa. Nyt meillä on, me ollaan taivaallista sukukuntaa. Kun piirrettäisiin semmoinen sukupuu, tuollakin meillä on keittiössä toi sukupuu, missä on Jeesuksen suku, tämä lihallinen suku ikään kuin, niin jos meistä piirrettäisiin hengellinen suku, niin me mennään suoraan siihen Jumalan sukuun. Joo. Ja me ollaan silloin myöskin kuninkaallista papistoa, pyhää heivoa. Ja pyhä tarkoittaa Jumalalle erotettua. Eli meidät on nyt erotettu Jumalalle. Me ei olla enää, kun Raamattu sanoo, että hän lunastaa meidät, eli ostaa meidät pimeydestä, hänen poikansa ihmeelliseen valkeuden valtakuntaan. Meidät siirretään pimeydestä valkeuteen, ostetaan. Ja jos me ajatellaan sitä, että me mennään kauppaan ja me ostetaan kilo perunoita, niin kun sä meet siihen kassalle ja sä lätkäset ne perunat siihen tiskiin ja sanot, että kiitos Jeesus, samalla siinä prismalla näin, ja sitten sä maksat ne perunat, ne on sun. Niin. Ja sä saat siitä kuitin, että ne perunat on sun. Nyt jos joku tulisi sieltä juoksemaan, että hei, että anna tänne ne perunat, niin eikö sulla ole laillinen oikeus, sä näytät kuittia ja sanot, nämä on muuten mun perunoita, irti mun perunoista, minä ostin nämä perunat, minä maksoin tuossa kassalla juuri näistä perunoista, ja nyt nämä on minun, ja mulla on tässä kuitti. Niin, samalla tavalla Raamattu sanoo, että Jeesuksen veren hinnalla, ei kullalla, ei hopealla, vaan kallilla karitsan täydellisellä virheettömällä uhrilla, Jeesuksen sovintouhrilla, hän osti meidät. Jeesus maksoi hinnan, ihan kuin niistä perunoista kassalla, ja nyt me olemme hänen omansa, jotka olemme tulleet uskoon. Ja pyhä henki todistaa meissä ja huutaa, että isä, mulla on isä taivaassa. Ja tämä jatkuukin tämä sama paikka. Te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuus, kansa. Ja mitä tehdäksemme? Julistaaksemme
sen jaloja tekoja. Eli Jumalan jaloja tekoja, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeelliseen valkeuteensa. Te, jotka ette ennen ette olleet kansa, mutta nyt olette Jumalan kansa. Amen. Jotka ennen ette olleet armahdetut, mutta nyt olette armahdetut. Miettikää, mennään ääripäästä toiseen, mennään pimeydestä valkeuteen. Mennään siitä tilasta, että me ei olla armahdettu, me mennään täydelliseen armahduksen ja anteeksi antamuksen tilaan. Vain sen tähden, että Jeesus on tehnyt jotakin meidän puolesta ristillä, mitä kukaan meistä ei voi tehdä. Maksanut verensä hinnalla, antanut itsensä uhriksi meidän edestä. Ja se on mahtavaa. Sitten katsotaan vielä Galattalais 4. Ja 4. Mutta kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa, vaimosta syntyneen, lainalaiseksi syntyneen, lunastamaan lainalaiset, että me pääsisimme siihen lapsen asemaan. Ja te olette lapsia, ja koska te olette lapsia, on Jumala lähettänyt meidän sydämeemme poikansa hengen, joka huutaa Appa, Isä. Niin kuin mä äsken sanoin, se henki meissä on nyt se todiste. Se on niin kuin se kuitti niistä perunoista tavallaan. Se on se todiste meissä, että ja pantti, vakuus, todiste siitä, että hei, mä oon Jumalan lapsi, se huutaa sinne taivaan Isän puoleen, se henki meissä. Niinpä siis et enää ole orja, vaan lapsi. Ja jos olet lapsi, olet myös perillinen Jumalan kautta. Aamen. Ja roomalaiskirjeessä sanotaan, että roomalais 8 ja 17. Mutta jos olemme lapsia, niin olemme myöskin perillisiä, Jumalan perillisiä ja Kristuksen kanssa perillisiä. Jos kerran yhdessä hänen kanssaan kärsimme, että me yhdessä myös kirkastuisimme. Eli me ollaan nyt Jeesuksen kanssa perillisiä. Meille kuuluu se taivaallinen perintöosuus. Ja meille kuuluu ne Jumalan sanan lupaukset. Meille kuuluu se luvattu maa, mikä me saadaan Jeesuksen kanssa lähteä vallottamaan ja ottaa se haltuun Jeesuksen nimessä. Mutta se, mitä mä haluan niin kuin tässä korostaa, oli just se, mitä niin kuin se identiteetti, mikä meille on niin tärkeä, että me omaksutaan ja oikein niin kuin otetaan se, että kuka mä oikeasti olen. Eli samaistutaan siihen sukuun. Elikkä, ja julistetaan niitä sen suvun etuisuuksia, eli niitä Jumalan sanan lupauksia. Julistetaan sitä, mitä meille kuuluu nyt vaan sen tähden, että kun me ollaan taivaallista sukua ja pyhää perheväkeä. Ja apostolien teossa sanotaan, että me olemme nyt Jumalan sukua, hänessä me liikumme, hänessä me olemme. Ja itse asiassa siellä sanottiin, otappas, ensimmäinen Mooseksen kirja, mennään tuonne vanhaan testamenttiin pikkasen. Ensimmäinen Mooseksen kirja 12. Herra sanoi Abrahamille, tai tässä vaiheessa vielä Abramille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Okei, eli Abraminkin piti lähteä. Hänelle annettiin käsky lähteä siitä omasta maasta, omasta suvusta, isän kodista, siihen maahan, minkä Jumala hänelle osoitti. Tietoinen lähtö siitä, niin kuin Raamattu sanoo, että Jeesus lunasti meidät isiltä peritystä turhasta vaelluksesta.
Nyt me tehdään tietoinen ratkaisu, että me jätetään se vanha identiteetti taakse. Mä en ole enää ensisijaisesti Haapaluoman sukua, enkä Kentan sukua. Mä olen ensisijaisesti nyt Jumalan sukua. Amen. Niin, se on se mun tärkein identiteetti. Mä olen jumalallista sukua, mä olen Jumalan lapsi, mä olen uusi luomus Kristuksessa. Ja niin kuin samaistua siihen sukuun, ja niin kuin Abrahamillekin annettiin ne lupaukset, että kun sä teet sen, kun sä lähdet isäsi kodista siihen maahan, mihin minä osoitan, niin minä teen sinusta suuren kansan, ja sinun nimesi suureksi minä siunaan sinut, ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Eli tämä myöskin, että kun me, mitä enemmän me omaksutaan sitä identiteettiä, miksi Jumala on meidät nyt luonut, kun me ollaan uudesti synnytty, niin sitä enemmän se aiheuttaa, saa aikaan hyvää hedelmää ja semmoista tulosta meissä, että me alamme muuttua Jeesuksen kuvan kaltaisukseen, me alamme niin kuin samaistua siihen, että siihen Jeesukseen, ja silloin myös mä olen automaattisesti enemmän siunaukseksi, eikö niin, ihmisille? Niin. Mä saan kokea sitä Jumalan siunausta, ja mä myöskin se automaattisesti silloin lähtee niin kuin virtaamaan minusta myös ulospäin. Mm. Eli kun Raamattu puhuu siitä, että on väliä sillä, minkälaista kuvaa me katselemme. Me muutumme sen kuvan kaltaiseksi, mitä me katselemme. Niin kuin kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Pyhä Henki muuttaa meitä sen kuvan mukaan, mitä me katsellaan. Niin. Eli meidän tulee katsoa siihen, että silloinkin kun tuntuu, että ei tästä mitään tule ja uskonelämä on vaikeaa ja mä epäonnistun ja ei minusta ole ja kaikki muut tuntuu pärjäävän niin hyvin ja ei jaksa ja masentaa, niin meidän täytyy katsoa sitä kuvaa täältä Jumalan sanasta muistuttaa, että hetkinen, kuka mä olen? Mikä se mun identiteetti nyt on? Kenenkä, siis mitä kaikkea mulle on luvattu? Mä olen Jumalan lapsi, mä olen kuninkaallista sukua, mä olen taivaan kansalainen, mä olen Kristuksen kanssaperillinen. Ihan mahtava asema. Jos me ajatellaan jotakin hienoa, jossain ulkomailla joku hieno jalkapalloottelu. Ja sitten siellä on omistajan lapsille, on VIP-paikat siellä katsomossa, etupenkeissä, aitiossa ja sitten siellä on samalla saa ilmaiset ruuat ja kaikkia hienoja etuisuuksia. Niin, ne on niille omistajan lapsille, kun niillä on semmoinen, ne näyttää portilla korttia, että VIP. Joo, näyttää identiteetti, tai näyttää henkilökorttia, identiteetti, todistaa identiteetti. Se näyttää, että hei, mä oon nyt tätä perhettä, jolle kuuluu ne etuudet täällä matsissa. Mä kuulun sinne VIP-aitioon, mulle kuuluu se ilmainen ruoka ja popcornit ja kaikki herkut, niin, ja parhaat etupankat, niin. Sen perusteella, että mä olen sitä perhekuntaa, mä kuulun siihen sukuun, niin. Samalla tavalla meille kuuluu asioita sen tähden, että me näytetään, meistä henki huutaa, että mä oon Jumalan lapsi, mulla on isä taivaassa, joka hoitaa mun asioita, joka on mun apu hädässä aivan vahva, joka on antanut mulle väkevät lupaukset, joka parantaa mua, se vapauttaa mua, se tekee mulle tietä sinne, missä mä näen, että ei ole tietä, kun on vaan risukkoa ja pusikkoa ja tonnekko pitäisi mennä, niin Jeesus tekee tien ja me mennään siinä voittosaatossa hänen perässänsä sinne, mihin hän tekee sen tien, niin me saamme mennä perässä. Ja hän avaa oven sinne, mihin hän tahtoo meille avata oven. Että me saadaan kulkea elämässä eteenpäin. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja jotain muuta mulla oli äsken vielä mielessä. Mitähän se oli? No kiitos Herra Pyhä Henki, sä muistutat mua, jos se on niin tärkeää. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Apranava tsekede poraba tsikkide pottaraka tikkuraka hintaraka vorabadikkaraka toore. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Me ylistämme ja kiitämme Jeesus sinua. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Olla pare fora para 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 para. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että sä tahdot Herra para pa shenterede shiarede santo.
Kiitos, että tahdot vahvistaa, Herra, jälleen meitä tänä iltana, Jeesus. Kiitos, Herra, että me saadaan, Herra, ojentaa sydämemme sinun puoleesi, Herra. Kiitos, Jeesus. Täytä rauhallasi, täytä ilollasi, Jeesus. Halleluja, karamassantaraka, fodeke santo. Kiitos, Jeesus. Herra, ne, jotka on väsyneitä taistelussa, niin Herra, vahvista Jeesuksen nimessä. Lähetä oikein enkelisi, Herra, tuomaan semmoisia taivaallisia leipäkakkuja sinne, niin kuin Herra, sä lähetit enkelisi Eliallekin, Herra, tuomaan hänet, herättämään hänet, kun hän oli Iisepeliä karussa siellä, ja tuomaan vielä sinne leipäs, että ota nyt kuule hyvä mies, vahvistu, syö ja vahvistu ja lähde liikkeelle uudestaan. Niin kiitos, Herra, että sä lähetät enkelisi, Herra, tänäkin iltana meidän jokaisen kohdalle vahvistamaan meitä Jeesuksen nimessä, Herra, annat meille sellaista hengen ravintoa, että Herra, me, jos on väsynyt, niin saa uudelleen niin kuin nousta reippaasti, että jes, nyt mä lähden taas eteenpäin Jeesuksen nimessä ja veressä ja vahvistua, Herra, mitä tahansa, Herra, sä näet kaikki, Herra, ihmisen, meidän arjenkin ne asiat, Jeesus, Herra, työasiat, on opiskeluja, Herra, siunaa näitä nuoria täällä, Herra, jotka opiskelee ja käy koulua Jeesuksen nimessä, Herra, mä oikein rukoilen sun mielisuosiota heidän yllensä, Jeesus, taivaallista viisautta ja ymmärrystä kaikkeen, taivaallista mielisuosiota siellä kaveripiireissä Jeesuksen nimessä. Hallelujako, porodos, shiarabas, santo. Ja kiitos, Herrat, kun Raamattu sanoo, että jos me tunnustamme sinut ihmisten edessä, niin sinä tunnustat meidät Isän edessä ja enkelien edessä myöskin. Eli meidän tulee tunnustaa Jeesus siellä, missä me liikutaan. Me emme saa pitää sitä vakanalla, emmekä piilossa, vaan me haluamme pitää sitä esillä. Me haluamme jollain tavalla tunnustautua, että mihin porukkaan, mihin perheeseen me kuulutaan. Se on se taivaallinen perhekunta. Ja silloin Jeesus tunnustaa meidät myös Isän edessä, ja se tarkoittaa meille valtaa, auktoriteettia ja siunausta. Se tunnustaa meidät enkelien edessä, mikä tarkoittaa sitä, että me joskin Herra lähettää enkelinsä meidän avuksi aina kun me tarvitaan Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, me saadaan tunnustaa ja oikein niin kuin tunnustautua tähän porukkaan, tähän taivaalliseen perheväkeen, siellä missä me elämme, olemme ja liikumme Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, halleluja, karabas santarabas shikere borakas shanto. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Oraba shekere borakarada shiarada shanto, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja, karada tideke pereke sen. Halleluja, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Aamen, aamen.